No niin, nyt olisi sitten kaalikeiton vuoro. Ihanaa kaalikeittoa, nam nam. Ja tässä mulla on ulkolaista varhaiskaalia. Yleensä kyllä suosin kotimaista, mutta nyt ei ollut vielä sitä kotimaista varhaiskaalia. Niin tässä on 900 grammaa varhaiskaalia. Sitten tässä on 400 grammaa sikanauta jauhelihaa. Sitten siihen tulee lopuksi siirappia. Se kuuluu aina mun kaalikeittoon. 1 sipuli. Muutama. Tässä on 2 isoa valkosipulin kynttä ja 1 pienempi, niin 3 valkosipulin kynttä ja 1,5 mäkkilihaliemikuutiota. Sitten mä oon aikaisemmin tehnytkin kaalikeitosta tänne semmoisen hyvin kauan aikaa sitten oleva ohje, ja siinä oli kanssa, että 340 grammaa oli 2 isoa porkkanaa. Ne oli silloin hirmu isoja, mutta nyt mulla oli jääkaapissa vielä tämmöisiä pieniä, ja tässä on yhteensä 250 grammaa näitä porkkanoita, niin mä laitan nämä kaikki porkkanat siihen. Mausteet tulee paprikaa, jauhetta, suolaa tietenkin. Sitten tulee pippuria, kokonaisia maustepippureita. Minä käytän kokonaisia sinne keittoon, eikä mua haittaa ne siellä yhtään. Mustapippuria vähän kun paistan tuon jauhelihan. Laakerilehtiä ja meiramia laitetaan siihen sitten. Mutta aloitetaan siitä, että mä pilkon nopeasti tämän kaalin ja porkkanat ja mä laitan ne kiehumaan tonne. Ja siihen tulee sitten tietenkin niin vettä. Mä laitan valmista kiehuvaa vettä sitten siinä, niin se nopeuttaa vähän, että se alkaa kiehumaan. Niin mä laitan ensin litran sinne ja lisään sitä sitten. Kaalistahan tulee nestettä sinne koko aika, kun se kiehuu ja muhii, mutta mä laitan ton kaalin muhimaan nyt sinne porkkanoiden kanssa ja sen jälkeen sitten siinä sivussa paistan sitten jauhelihaa. Kaalikeittohan on parasta, kun se muhii mahdollisimman kauan. Eli mä annan sen muhia 1,5 tuntia ainakin. Sen jälkeen, kun mä oon lisännyt sinne jauhelihan, niin tunti tai 1,5. Ja mitä kauemmin malttaa antaa muhia, niin sen parempaa siitä tulee. Mutta hei, nyt lähdetään pilkkomaan kaalia ja porkkanat ja lähdetään tekemään keittoa. Nam nam.
No niin, nyt siirretään sitten, laitetaan levy päälle. Ja laitetaan kattila levylle. Ja lisätään sinne litra kiehuvaa vettä. Antaa sen nyt muhia tässä näin ja lisätään sitten myöhemmin lisää. No niin, ja tähän viereen sitten laitetaan paistumaan. Tänhän olisi voinut vaikka paistaa tässä isossa kattilassakin. Tää jauheliha laittaa sitten noin, mutta tää on ihan hyvä keino tehdä näin. Eli mä nyt laitan vähän, vaikka mulla on tässä sikanauta jauhelihaa, ja mä laitan tänne paistinpannuun niin tätä juoksevaa kasviöljyvalmistetta. Tämmöstä. No niin, ja sitten lisätään tuo. Jauheliha on sopivasti ollut tuossa huoneen lämmössä 15 minuuttia, kun pilkoin noita kasviksia. Niin on nyt hyvä paistaa. Sikanauta jauheliha menee hyvin tähän. Se on edullista ja se maistuu oikein hyvin tässä keitossa. Sitten mä laitan tähän toiseen reunaan niin sipulit. Ja laitan sitten tänne keittoon, kun tää rupeaa pöriseen, niin jo nythän se rupesi, kun siellä oli kuuma vesi, niin tuossa paistua. Niin lisätään nyt tänne keittoon sitten, niin mä lisään sinne jo nää 2 laakerilehteä. Sitten laitetaan sinne 1,5 lihanliemikuutiota ja sitten 2, 4, 6, 8, 9 maustepippua. Saa siellä jo makua sitten. Antaa sen siinä nyt muhia vähän aikaa ja katsotaan sitten lisätäänkö vettä. Kyllä siihen pitää lisätä vettä, mutta katsotaan kohta. Mä laitan tuon vedenkeittimen vielä uudestaan kiehumaan sinne vettä.
Nyt mä pienennän levyä. Laitetaan se 3. No niin, täällä on nyt sipulit. Sipulit ja jauheliha on jo aika hyvin päässyt kypsymään, niin mä laitan tänne nyt nämä valkosipulit. Ja mausteet. Eli tässä on mausteena niin nyt 1 teelusikallinen suolaa, 1 teelusikallinen paprikajauhetta, puoli teelusikallista mustapippuria ja 2 teelusikallista meiramia. Mä laitan ne tähän jauhelihaan sekaan. Ai, mikä tuoksu tuli heti tuosta meiramista. Ei tätä tarvitse sillä ruskistaa tätä, vaikka tää onkin sikanauta jauhelihaa, kun tämähän menee tonne keittoon ja se kypsyy siellä sitten vielä. Antaa siinä nyt vähän vielä mausteiden kanssa muhia. Saat hyvät maut. Taustalla pöhisee nyt toi vedenkeitin. Mä laitoin lisää vettä. Se on litran keitin vaan, niin siihen ei mene kuin litra kerralla. Ihan vähän vielä paistan tätä ja sit mä otan levy pois päältä. No niin, se saa riittää. Otan levyn pois päältä ja lisätään se kohta tuonne keittoon. Siellä on jauhelihat ja sipulit ja mausteet. Täällä. Ne on nyt ollut vain 8 minuuttia tässä. Niin, kun laittoi sen kiehuvan veen, niin näin hyvin on lähtenyt heti kiehumaan. Ja mä lisään sinne vielä nyt vähän vettä. Sinne meni 2,5 desiä. En laita nyt enempää vielä tässä vaiheessa. Eli siellä on nyt 12,5 desiä vettä. Ja lisätään tämä jauheliha saman teen tänne. Puhkastaan pannusta maut. Noin. Antaa sen sinne nyt muhia puoli tuntia ja sitten mä maistan sitä.
koska sinnehän on nyt mennyt mausteita ja noi, että se kerkee oikein imeytyä tonne. Ja sittenhän se saa vielä sitten muhia vielä lisää tai kiehua hiljaisella tulella vaikka puoli tuntia lisää, eli reilu tunti. 1,5–2 voi olla, jos malttaa, mutta 1,5 tuntia on hyvä aika. Eli nyt on kiehunut semmoinen vähän reilu 10 minuuttia ja nyt annetaan kiehua vielä puoli tuntia. Ja sitten mä maistan vasta sitä ja antaa sen kiehua vielä senkin jälkeen sitten. No niin, nyt tämä on kiehunut. Mulla on siis ykkösellä tämä levy nyt. Tämä kiehuu täällä kanne alla niin kovasti, niin tämä on nyt kiehunut puoli tuntia sen jälkeen, kun mä lisäsin nuo jauhelihat, eli 40 minuuttia yhteensä. Ja nyt mä maistan tätä. Otetaan suolaa pitää laittaa. Mä oon tehnyt niin paljon tätä kaalikeittoa elämäni aikana, että mä oon aina laittanut 2 kuutiota. Ja nythän oli se 1,5 vaan siinä. Niin mä laitan yhden kokonaisen lihaliemikuution vielä tänne lisää. Ja jos tätä syö nyt lapset, niin kannattaa sitten miettiä, että laittaako omalle lautaselle sit lisää suolaa, mutta tätä nyt ei syö, tätä kaalikeittoa lapset. Niin minä lisäsin nyt vielä yhden lihaliemikuution. Eli mä oon yleensä aina laittanut 2 lihaliemikuutiota ja mä käytän siis tätä Mäkki Extra lihaliemikuutiota. Tätä näin. Tää on todella hyvä. Älyttömän maukas lihaliemikuutio. Niin mä nyt laitoin yhden semmosen tänne. Ja tämä on siis nyt yhteensä ollut 40 minuuttia kiehunut tämä kaali. Mutta saa vielä, tuossa maistoon sen verran, just kun tuossa maistoon, niin se on vielä semmoista vähän niin kuin rapsakkaa. Niin se saa kiehua vielä puoli tuntia lisää ainakin. Ja sittenhän mä vielä lisään tätä siirappia sinne. Näkyykö se siellä? Joo. Tätä siirappia pitää lisätä vielä sitten lopuksi. Mutta kansi kiinni ja mäpäs lisään vähän volyymea, niin se alkaa taas kiehumaan. Ja ei tarvii lisätä ainakaan vettä tässä vaiheessa. Ei tarvii lisätä. Annetaan vielä poreilla puoli tuntia ja katsotaan tilannetta sitten uudelleen. No niin. Nyt on keitto kiehunut puoli tuntia sen edellisen jälkeen, eli yhteensä tunti 10 minuuttia. Eli 70 minuuttia. Ja näyttää todella hyvältä. Lisäsin tosiaan puoli tuntia sitten vielä sen lihaliemikuution lisäksi tänne. Ai että hyvä. Nyt on hyvä. Kyllä. Kyllä on hyvä. Ja mä kyllä lisään tähän vielä pikkusen vettä. Kuumaa vettä.
Noin. Desin verran. Eli tässä on nyt yhteensä niin 1,5 litraa vettä. Ja tää on hyvä määrä. Ja nyt mä lisään tähän vielä siirappia. Eli löräytetään sinne. Mä voin ottaa tosta vaikka tommosen mittalusikan. Niin. Yleensä mä vaan aina töräytän sinne, mutta laitetaan nyt tästä lusikan kautta. Niin ruokalusikallinen ja toinen. Ja tämä kaalikeito-ohje on mun äidiltä peritty. Me rakastettiin kyllä kaalikeittoa ja me tehtiin aina kesäisin sitä. Äiti jo katselee tuolta taivaalta meitä, mutta tällä ohjeella me ollaan tehty aina kaalikeittoa. Mummon perinteinen kaalikeitto. On kyllä hyvä. Oho. Noin. Nyt tää saa vielä tässä muhia. Mä saatan laittaa lisää siirappia, koska mä tykkään siitä siirapin mausta. Vielä 3. Noin. Kyllä on hyvän näköinen keitto. Antaa sen vielä 20 minuuttia tässä muhia ja sitten mä otan levyn pois päältä ja sitä voi syödä. Täydellistä. Eli se on ollut siis nyt tunti 10 minuuttia ja nyt annetaan vielä olla se 20 minuuttia, niin se on ollut silloin 1,5 tuntia. No niin, nyt tää on kiehunut yhteensä niin tunti 40 minuuttia. Katselin tuossa vähän jääkiekkoa ja ei se haittaa, vaikka se muhii siellä oikein kunnolla. Nythän tää on täydellistä. Aivan ihana. Maku on todella hyvä, sen olen varmistanut. Nythän täältä saa hyvin otettua pois näitä isoja näitä maustepippureita, niin jos osuu silmään, niin voi ottaa pois. Ei ne siellä haittaa. Tuossakin on yksi iso. Laakerin lehti. Noin.
Keitto on valmis. Täydellinen keitto. On kyllä hyvin hautonutta ja hyvän makusta. Nam nam. Ihana päästä syömään. Ruisleivän kanssa.